Kaulan alueen kireys ja kaulan vaakarypyt teipataan ne Face-Imagen kasvojen kinesioteipillä. Teippaus tehdään kaulan alueelle, kaulan iholihakselle. Tähän kannattaa valita sensitive-teippi. Mittaa 2,5 cm leveästä teipistä sopiva pituus kasvojen alaosasta solisluun alapuolelle. Leikkaa 2 samanlaista palaa ja ne kahtia saaden 4 palaa, joiden leveys on reilu senttimetri. Teippaus laitetaan kaulan etuosan vierestä edeten niskalle päin. Irrotetaan ensimmäisen palan toisesta päästä aluspaperi. Tästä tulee ankkuri, eli teippauksen aloitus. Ensimmäinen pala laitetaan kaulan keskiosan viereen ja ankkuri solisluun alapuolelle. Aseta ankkuri paikalleen ja kallista pää sivulle viistoon. Irrota aluspaperi samalla kun levität teippiä paikalleen leualle päin. Teippiä ei saa venyttää. Teipin päätös tulee leuan alaosaan. Tässä näette lähempää, miltä ensimmäinen teippaus näyttää. Toinen pala laitetaan samalla tavalla ensimmäisen palan viereen. Ankkuri solisluun alapuolelle ja loput teipistä venyttämättä paikalleen. Laita samalla tavalla myös kolmas pala. Näin. Ja viimeisenä 4. pala. Näin. Lopuksi aktivoidaan teipit silittämällä molempaan suuntaan. Näin kireä ja pinkeä lihas venyy ja palautuu. Tee sama teippaus myös toiselle puolelle.